Kun olet valmis kutsumaan osallistujat työtilaan, avaa oikeasta ylänurkasta admin-valikko ja valitse lisää käyttäjiä. Lisää käyttäjät kirjoittamalla sähköpostiosoitteet suoraan tekstikenttään tai kopioimalla osoitteet tekstitiedostosta, tai vaikkapa suoraan nettisivustolta. Sijoita kopioidut tiedostot tekstikenttään. Voit myös ladata osallistujat suoraan Excel-tiedostosta. Tekstikenttään tuotujen tietojen yhteydessä voi olla muutakin kuin pelkät sähköpostiosoitteet. Kun painat Käyttäjätietojen esikatselu-nappia, niin tarpeettomat tiedot siivotaan pois automaattisesti. Tämän jälkeen voit vielä halutessasi muokata käyttäjien nimiä. Tässä vaiheessa voit antaa myös admin-oikeuksia käyttäjille, joiden haluat hallinnoivan työtilaa kanssasi. Kun olet tehnyt valintasi, paina Aloita käyttäjien tuonti. Nyt näet yhteenvedon käyttäjistä, jotka lisäsit työtilaan. Voit tässä vaiheessa lähettää heille sähköpostikutsun suoraan tästä näkymästä. Tässä esimerkissä valitsemme kuitenkin Lähetä myöhemmin. Paina admin-valikkoa oikeassa nurkassa ja valitse Työtilan hallinta. Sivun reunaan ilmestyy valikko, josta voit valita käyttäjät vaihtoehdon. Se avaa listan kaikista työtilan käyttäjistä ja sisältää paljon tärkeää tietoa. Viemällä hiiri Roolit kohdan alla näkyvän ikonin päälle voimme nähdä, mikä rooli kullakin käyttäjällä on. 3 pisteen valikosta voimme lisätä ja poistaa admin-roolin keneltä tahansa. Jos haluamme tietää, milloin viimeisin sähköposti on lähtenyt jollakin käyttäjällä, voimme viedä hiiren hänen osoitteen päälle. Sen ansiosta tiedämme, että nämä ihmiset eivät ole saaneet kutsua työtilaan vielä. Voit lähettää yksittäisille käyttäjille viestiä 3 pisteen valikosta. Mutta käydään läpi tapa, jolla voit lähettää viestin kaikille samanaikaisesti. Klikkaa admin-valikosta Lähetä sähköpostia. Voit halutessasi vaihtaa sähköpostin lähettäjän nimeä tai määritellä, mihin osoitteeseen mahdolliset vastausviestit toimitetaan. Seuraavassa vaiheessa valitaan viestin saajat. Voit lähettää viestin kaikille työtilaan lisätyille käyttäjille tai valintasi mukaan vain tietyille heistä. Seuraavaksi kirjoitetaan viesti. Voit käyttää Housepacein automaattista viestipohjaa tai muokata sähköpostiviestiä mieleiseksi. Voit muokata viestin otsikkoa, itse viestiä sekä kirjautumispainikkeen tekstiä. Lopussa voit vielä valita, mille sivulle haluat osallistujat ohjata, kun he klikkaavat viestissä olevaa kirjautumispainiketta. Seuraavana valitsemme vielä, milloin viesti lähetetään, heti vai myöhemmin. Jos valitset vaihtoehdon myöhemmin, tulee sinun valita päivämäärä ja kellonaika lähetykselle. Nyt sinulle aukeaa viimeinen näkymä, jossa pääset vielä tarkastamaan kokonaisuuden. Kun kaikki on valmista, paina oikeassa alareunassa olevaa Lähetä sähköpostia -painiketta. Näin helppoa osallistaminen on.